Tervehdys teille kaikille taas. Tässä lähiaikoina mun kanavalle on liittynyt paljon uusia tilaajia, joten tervetuloa mukaan tähän ryhmäpsykoosiin. Te saatoitte huomata, että multa ei tullut eilen videota tai striimiä, joka johtui siitä, että mä olin eilen suurella hervannan seikkailulla ja oksensin bussissa, joka oli aika läppä hei. Yleensä nämä tarinavideoiden seikkailut on useamman vuoden takaa, mutta nyt tämä suuri seikkailu tapahtui eilen. Mutta pidemmittä puhetta, mennään suoraan asiaan. Päivä alkoi, niin kuin monet muutkin päivät. Mä heräsin joskus aamuyöllä pelaamaan CS:ää. Kaikki oli muuten normaalia, mutta jostain syystä mun päätä särki vähän. Mä vaan kelasin siinä, että ehkä mä oon nukkunut jotenkin solmussa, niin kuin yleensä. Kaikkia aamun puuhailuja mun ei varmaan tarvitse tässä luetella, mutta lopulta aamulla mun kaveri heräsi ja mä lähdin suuntaamaan bussipysäkille päästäkseni Hervoodin suureen maailmaan. Mähän joudun menemään tosiaan bussilla, koska Volvo ei vielä toiminut, mutta onneksi me saatiin Volvo eilen kuntoon, niin toivottavasti ei tarvitse enää ikinä mennä Tampereen bussiin. Siinä vaiheessa, kun mä lähdin käppäilemään sinne bussiasemalle, niin mun päätä särki vielä ja mulla oli aika väsynyt olo. Ja sit mä kelasin siinä, että onko mä tulossa kipeäksi, että kannattaako mun edes lähteä. Mut mä kelasin vaan, että no, mä vaan oon väsynyt, että kyllähän se sitten loppuu semmonen väsymys, kun menee ulos ja tekee jotain. Mutta kuitenkin, mä käppäilen bussipysäkille, jossa lukee sama nimi kuin siinä Tampereen bussisovelluksessa. Mutta se olikin pränkki. Se bussi tuli toiselle puolelle tietä, kun ilmeisesti kahdella pysäkillä voi olla sama nimi. En tiedä, mikä juttu. Ei ole tehty tyhmille ihmisille tää. No mutta onneksi Tampereella menee hyvin busseja ja mä hyppäsin vaan seuraavan kyytin ja pääsin onnistuneesti Hervantaan. Kyseessä on siis Tampereen Kontula, josta Tony Placein mankit ja Esen ketsuppipussitkin lähtee kävelemään, jos et pidä kovaa kiinni. Tietystihän mä jäin Hervannassa vielä väärällä pysäkillä pois, mutta ei se haittaa. Se oli oletettavissa, kun Jusu vähän seikkailee. Siinä mun kaverilla me sitten juotiin kahvia ja no, kyllä te tiedätte. Puhallettiin mukiin pillillä. Jonkin aikaa kului ja päänsärky rupesi silleen hitaasti, mutta varmasti nousemaan. Tämähän nyt ei ollut vielä suuri ongelma, mutta pien rupesi myös oksettamaan suuresti. Eli siis miettikää, että Hervanta on niin hirveä paikka, että mä tulin fyysisesti kipeäksi, kun mä saavuin sinne. Mä sitten sanoin mun kaverille, että meitsi Salee kuolee pian ja lähdin hippulat vinkujen kohti bussipysäkkiä. Tässä vaiheessa pahoinvointi oli jo aika voimakasta ja oli tosi kivaa venäillä vaan bussia siinä pihalla kylmässä. Mä en ymmärrä, miksi tää pahoinvointi ei voinut kikkaa ineen jo kotona, niin ei olisi tarvinnut kokea tämmöstä seikkailua. Tai no, se varmaan johtui siitä, että mä menin Hervantaan ja mä olen Hervannalle allerginen. No sitten, meitsi pääsi bussiin ja siinä mä kelasin, että teen semmosen pienen pränkin, että jos mä oksennan bussissa, niin koitan osua sillä johonkin. Se olisi pieni trollaus, wuuun! Mä päivitin tästä ratkiriemukkaan huumorihuiskaus kuvan mun maistoriin. Kelatkaa, jos mä olisin oikeesti kuollut ja nää olisi jäänyt mun viimeisiksi virallisiksi sanoiksi. No mutta kuitenkin, bussissa sitten meitsin keho päätti, että nyt on aika oksentaa. Joten mä tein, mitä mikä vaan looginen ihminen tekisi. Eli oksensin vierellä istuvan mummon päälle. No, ei vaan. Mä nielasin mun oksennukset niin kuin kaikki alfat tekee. Koska mitä muutakaan sä voit tossa tilanteessa tehdä? Niin kuin en mä voi oksentaa lattialle. En mä tiedä, onko siellä niin kuin roskiksi, tiettäkö, kun se vaan niin kuin tulee, tiettäkö, se vaan... Joo, varmaan tosi kiva mielikuva, meitsi syömässä oksennusta. Sitten tietysti sitä oksennusta lensi käsille, onneksi mulla sattui olemaan randomisti joku random paperi mun taskussa. Joskus varmaan niin kuin ehkä 5 kuukautta sitten, tai saattoi olla jopa viime talvena, meitsi oli pistänyt jonkun paperilapun tonne mun toppatakin taskuun, ja nyt se tuli sitten käyttöön. Tässä vaiheessa bussiin hyppäsi jotain jonneja, jotka totta kai tunnisti meitsin. Mä en tiedä mikä juttu se on, että aina kun on mahdollisimman huono hetki, niin joku tunnistaa meitsin. Me joskus mietittiin V-partin kanssa, että meistä kummastakin on varmaan 10 kuvia, jossa me ollaan ihan vitun väsyneitä jossain mäkkärissä 3 aamuyöstä. No mutta onneksi, pian oksentamisen jälkeen me päästiin pois Hervannasta. Ja oksetus loppui melkein välittömästi. Se siis saattoi johtua siitä, että mä oksensin, mutta mä ainakin haluan uskoa, että mä oon vaan allerginen Hervannalle. Onneksi mä olin vaan jonkun tunnin kipeä. Päänsärkykin loppui pian sen jälkeen, kun mä pääsin ulos bussista. En mä tiedä millainen pieni prank toi oli mun keholt, mutta onneksi mä söin lapsena lunta, niin mun vastustuskyky on ihan astraalitasolla. Yleensä, jos mä tuun kipeäksi, niin mä vaan nukun jonkun päivän ja on sitten ihan ok. Mutta tosiaan, tässä on ollut kaunis tarina Hervannasta ja bussin jonneista. Multa tulee varmaan huomenna Volvo-laajeluvideo, jos mitään ihmeellistä ei satu. Jos te haluatte, että mä tuun teidän kuvaruudulle tulevaisuudessakin viihdyttään teitä elämän tylsyydeltä ja turhuudelta, niin kannattaa painaa sitä tilaan nappia. Me ollaankin rynnätty kovaa vauhtia sitä 100K rajapyykkiä kohti, joten koitetaan saada se pian täyteen. On aina niin eeppistä mennä nukkumaan, ja kun aamulla, tai no, mun tapauksessa aamuyöllä herää, niin tilaajamäärä on noussut jollain sadalla. Mutta kuitenkin, heipä hei taas, tavataan huomenna tai joskus.